niin kun ihmiset pysyy kotona, niin vaikka heillä olisi rahaa kuluttaa, jos ei he pääse ostamaan palveluita, niin ei mikään määrä rahaa tavallaan pelasta taloutta. Jos se spekulaatiotalous ei pysy pystyssä, niin sitten ei pysy tämä reaalitalouskaan pystyssä. Tänään sukelletaan sijoittamisen maailmaa pörssikursseihin, puhutaan osakemarkkinoista. Meillä on täällä vieraana Pasi Kuoppa, mekin Danske Bankin pääekonomisti. Tervetuloa. Kiitos, terve ja Aki Pyysing, fiin pääkolumnisti, pokeri, ammattilainen ja yksityissijoittaja. Oliko näin? No, esimerkiksi tämä näin voidaan määritellä. Lähdetään heti alkuun noista tota, osakemarkkinoista liikkeelle. Eli äh, mitä nyt on tapahtunut osakkeissa ja miltä tilanne näyttää tällä hetkellä? No, nythän ollaan oltu tällaisella karhuvuoristoradalla sitten koko maaliskuu, että mä oon aina sanonut, että nuoremmille sijoittajille, myöhemmin aloittajille, että, että, tämä on niin kuin, että ei tällaiset pienet dropit on niin kuin mitään, että kyllä 87 oli kunnon, kunnon tiputus, kun pörssilehtereillä, mutta nythän on sitten niin kuin, kuukaudessa tultu pyöreästi 30 pinnaa alas ja sitten ollaan välillä otettu tällaisia, siis, että nimenomaan Jenkeissä on otettu 10 prosentinkin päivänousuja ja päivälaskuja ja sitten kuitenkin tässä sitten lopputulos on se, että nyt sitten vielä otettiin sitten kahden, kolmeen päivään historiallinen 20-pinnan nousu tässä tiistai keskiviikko torstai periodilla ja sitten perjantaina taas sitten 5 prosenttia alas ja helmikuussa vielä, jos niin kurssit liikkuu yli prosentti yhdessä päivässä, niin se oli iso uutinen. Nyt teet sellainen, että, että nyt jos on 4 prosenttia markkinaliike, niin sehän saa aika rauhallinen välipäivä, ei oikeastaan tapahtunut mitään. Että liike, liike on ollut hirveän isoa ja tuota – markkinoilla on lisäksi ollut niin kuin paljon, paljon liikettä ja lisäksi siis niin kuin alas on tultu, että osa tuota, osakkeista on tosiaan oikein urakalla ja käytännössä alukset lyötiin ihan kautta linjan, eli että kaikki, missä, millä kaikki laput tulivat tasaisesti syöksylaskua alas ensin sen juuri ensimmäiset 30 pinnaa pyöreästi. Ja sitten sen jälkeen ollaan vedetty enemmän tällaista, että ylös, ylös, ylös alas. Tarjoaa tarjoaa iso liikennyt sitten mahdollisuuksia pelimiehille ja naisille tässä tilanteessa tehdä tuottoja. No siis kyllä moni itse asiassa, me normaalisti paljon hirveän paljon kauppaa että sanotaan että normaalisti teen niin viikoittain kaupan kaksi, siis, niin siis projektin kaksi, mutta tuota, nyt en ole tehnyt melkein joka olen joka päivä tehnyt ihan siis silleen hyvinkin monimutkaisella tieteellisellä menetelmällä, että, että jos on ollut sellainen iso nousupäivä, niin olen myynyt jotain pientä, ja jos on ollut iso laskupäivä, niin olen ostanut jotain pientä tietysti olisi siis voinut sanota näin, että tämä nyt on ollut sillä, että tässä on jonkunlaista spreadia pystynyt tekemäänkin, mutta että olen vähän vanha silleen näköjään, koska olen tehnyt niin kuin liian pienellä volyymilla, että olisi voinut tehdä vähän isommallakin volyymilla, mutta ei, se, toisaalta ei tämä ole siis niin kuin se, että, että, joo, mahdollisuuksia on, mutta että, että mikään ei ole niin helppoa kuin miltä se näyttää sijoittamisessa, että ei se siis niin kuin tämä, niin kuin tämä että, ostaa laskupäivää tai myy, niinkun myy nousupäivää, niin siinä käy sitten loppujen lopuksi joko niin, että, että sulla on niin kuin kuralla olevat osakkeet sylissä tai sitten sulla ei ole osakkeita ja sä oot menettänyt tuota, ton hirvittävän nousu, nousu, nousumarkkinan jossain vaiheessa, että se silleen – se, että on mahdollisuuksia, ei tarkoita sitä, että siellä mitään varmaa rahaa on. Ajoittaminen on vaikeita ammattilaisellekin, Joo. mutta on se niin kuin todettu historiassa, että ne parhaat tuotot tavallaan on aika usein siellä pohjan lähellä, että silloin nähdään niitä todella voimakkaita nousupäiviä ja se, että pystyy ehkä, jos myy tällaiseen paniikkiin tullessa, niin kuin moni on nyt myynyt ihan paniikissa, tyhjentänyt salkkua, hankkinut käteistä, yrittää niin katsoa sitten sitä tulevaisuutta, niin saattaa välttää jonkun laskupäivän, mutta sitten jos ei lähde ajoissa mukaan, niin menettää kaikki ne nousupäivät ja se tulee myöskin hyvin kalliiksi, että pohjan lähellä on usein niitä todella isoja nousupäiviä myöskin. Ja nythän voi olla monella, se, monella sijoittajallakin se tilanne, että tavallaan oikeasti tarvii sitä käteistä, koska monella alalla niin tuotanto ja toiminta on nyt pysähtynyt ihan, ihan niin hetkeksi täysin, niin voi tavallaan olla, että monet sitten myy ihan siinäkin tarkoituksessa, että ei pelkästään niinku spekulaatio tai sijoitusmielessä, vaan että oikeasti alkaa tarvita sellaista rahaa, mitä on ajatellut, että ei, niinku, ei niinku tarvitse. Et koska nyt tavallaan koko maailmantalous on niinku ennen ennennäkömättömällä tavalla pysähtynyt niinku jokseenkin. En mä usko, että tämä rahavirta vielä, siis, niinku, siis tämän, tämän merkitys sen, että joudutaan likvidoimaan rahaa sen. Tota niin kuin ikään kuin ot ottaan kulutukseen ja sanotaan näin, että, että jos on liikenteessä silleen, että, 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 että ensimmäisen viikon kassavirta kun pysähtyy, niin joutuu realisoimaan sijoituksia, niin silloin vetää kyllä liian kireellä, että, että edes minä, joka olen aika aggressiivinen sijoittaja, niin en näin tarkalle sitä vedä, että kyllä se enemmänkin on, niin kuin nytten, kun siis niin kuin talous kun seisahtuu, niin arvohan on tietysti laskenutkin jonkun verran, siis niin kuin, että siis niin ihan niin kuin, se, että, että mitä ajatellaan, mitä ne yritykset on arvosia, niin se, että, että ne menettää oikeita hyviä asioita ja jää tapahtumatta nytte niin kuin kauppa, kauppa, kauppa on seis ja tuota, rahaa palaa, mutta että kyllä se liike on enemmänkin tästä niin kuin nimenomaan se, että, että ollaan, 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 ollaan tilanteen suhteen, ollaan paniikissa ja myydään ihan sitä, mitä niin kuin salkusta löytyy ja sitten jäädä, jäädään sen käteisen päälle, mutta että tokihan sitä sitten niin kuin sitä rahan tarvetta on sinne muuallakin, mutta ei se, se, virta ei ole vielä niin mun nähdäkseni merkittävä. Uskotko, että se tulee tässä kasvamaan nyt kun mennään eteenpäin? No, tässä on niin siis, että ei totta kai siis se, se tuotta, ei se silti vieläkään ole se ratkaiseva, että, että ei niin kun tämä ratkaisee niin eläkerahastot ja sijoitusrahastot, siis niin tällainen ne raha kuitenkin pitkälti, pitkälti ja ei niillä niin siis niin ole että niillä, niillä ei ole varsinaisesti tällaisia juoksevia, juoksevia, juoksevia kuluja, No, mutta niin, K avainhan tässä on kuitenkin se, että et kauanko tässä, niin tässä ää, kauanko talous on jumissa, kauanko lockdownit jatkuu. Että se on, niin kuin, että tässä on niin kuin ajautunut sitten useampi, useampikin kaverin niin tutkimaan Italian kuolleisuuslukuja, että pysähtyykö mm. tämä niin kuin mihinkään – ja kauanko tämä kestää. Että, että nämä lockdownithan tässä tämän talouden tappaa, eikä niin varsinaisesti korona. Mutta korona, korona, se, että kauanko se kriisi kestää, niin siitä voidaan sitten arvailla sitä, että kauan lockdownit kestää. Nyt ollaan tavallaan tilanteessa, että reaalitalous menee vielä kovaa alaspäin, että vieläkin suljetaan yrityksiä, vieläkin ja tavallaan näkemättä se, että kuinka moni yritys kaatuu, lomautuksia on ollut paljon ja, ja, ja niin kuin kansantalouden luvut surkastuu tässä koko ajan. Samaan aikaan on keskuspankit ja hallitukset lisänneet elvytystä voimakkaasti ja tämän sitten ajatellaan auttavan taloutta eteenpäin ja säästävä meitä siltä konkurssialalta Ja tavallaan se on sitten rohkaissut myöskin sijoitusmarkkinoita, osakekurssitkin nousseet sit siinä toiveessa, että tästä päästään yli samaan aikaan niin kuin vielä reaalitalous sulaa alla. Eli osakemarkkinat menee ehkä tässä vähän niin kuin edellä. Mutta tosiaan kaikki riippuu niinku reaalitalouden puolella ja sitä kautta ehkä myöskin osakemarkkinoilla tosiaan siitä, että kauanko tämä koronakriisi itsessään kestää. että niin kauan kuin ihmiset pysyvät kotona, niin vaikka heillä olisi rahaa kuluttaa, jos ei he pääse ostamaan palveluita, niin ei mikään määrä rahaa tavallaan niin kuin pelasta taloutta, niin kun itse, itse tota, niin kuin koronakriisiä ei ole, ei ole saatu siihen pisteeseen, että ihmiset voi lähteä kuluttamaan ja pääsevät palaamaan töihin. Tosiaan nyt haistellaan sit sitä, että mitä Italiassa tapahtuu, että se oli välillä merkkejä, että Italiassa olisi vähän käännetty parempaan päin. Eilen tuli taas aika karuja kuolleisuuslukuja sieltä, että ei voi no. sanoa vielä, että pahin olisi takana. Mites passi sitten näin pankin näkökulmasta, niin tosiaan nyt kun keskuspankit sitä rahaa tuo niin kuin valtavissa määrin lisää markkinoille, niin mihin se nyt sitten niin kuin virtaa, että vai pystyykö vielä niin kuin havainnoimaan, että mihin tämä kaikki uusi raha nyt sitten menee tällä markkinoilla? No keskuspankki itse tietenkin ostaa sieltä valtion velkakirjoja. Valtiothan tässä velkaantuu voimakkaasti ja sitten valtio kanavoi sitä työttömyysturvaa ja muiden kautta tietenkin talouteen eteenpäin. Ö, erilaisia asuntovakuudellisia velkakirjoja ostetaan ja pankit pyrkii sitten sitä, tai sitten helpotetaan pankkien tilannetta. Ö, ja, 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 toki niin kuin edullista lainaa noin periaatteessa sitten pystyisi saamaan valtion takauksella pankista, mutta ei, ei, välttämättä tässä nyt nähdä niin paljon investointeja, että yritykset ottaa sitten niin selvitäkseen sitä lainaa, että se ei ole vielä lähtenyt, niin kuin voisi sanoa sillä tavalla voimakkaasti, eikä sijoitusmarkkinoilla. Mutta sitten jos pahin alkaa olla takana ja taloudessa on hurja määrä likviditeettiä, niin, niin kyllä se sitten tietenkin voi olla yksi tekijä, mikä ajaa markkina ylöskin päin. Että voi olla, että siinä vaiheessa, kun alkaa tulla niitä hyviä uutisia, että koronaepidemia alkaa olla takana ja muuta, ja taloudessa on hurja elvytys päällä, niin sehän voi olla, että siinä nähdään todella voimakastakin nousua. Tämä, mikä meni siis talouslehdissä, se meni aika paljon ohi. Mä en oikein nä näinköhän yhtään juttua siitä, että tuota, tämä, mitä, minkä se EKP niin pelasti siis tässä tavallaan, se, että täällä meillä hävisi niin yrityslaina, yrityslainamarkkinoilta, siis bonde, yrityspondeista niin sieltä hävisi ostolaita kokonaan se oli niin kuin, siis osakkeet oli, osakkeet oli likviidejä, ja tietysti siis noin niin kuin, ikään kuin riskitön korkomarkkina, valtion korkomarkkina on likviidi, mutta että ne yritys, yritys, yrityslainakorot, ja nyt se sitten, siis, niin kuin, sitten EKP sitten löi rahaa, vai onko se nyt sitten siis Suomen Pankki, kun ostaa niitä yritys, yritystodistuksia? joo, Suomen Pankki ostaa, jo, se, jo, joka, jo, ja valtion eläkerahasto itse asiassa niin, kanssa ilmoitti jo, ostamansa. Kyllä, niin ne pelasti siis sen ne, yritys, yritystodistusmarkkinaan ainakin tuolla, tuolla isossa päässä, mutta selkeää on se, että sitä rahaa tulee niin paljon siis ja se jää niin kuin pyöriin tänne, että, että jossain vaiheessa se menee myöskin osakkeisiin, koska me ei myy näistä, niin kuin näistä nollakorosta me ei päästä eroon ja sitten meillä on niin kuin tämä investointiympäristö on sellainen, että, että, ne, että se raha menisi niin kuin siis sinne fyysisiin investoihin. Sitä kyllä pitää niin kuin siis oikein väkisin, väkisin, sinne pakottaa, kun ne ei ole niin kuin oikein silleen näkymät, että ei, ei, ei niin oikein ole löytynyt niitä kyllä yritykset tekisivät, jos ne kannattaa yritykset tekee ihan kaikki kannattavat investoinnit mitä ne suinkin keksii ja lisäksi muutaman kannattamattomankin siihen päälle. Niin, Mun mielestä tavallaan niin kuin mielenkiintoinen kysymys tässä on just se, että nyt kun sitä rahaa tulee niin paljon, niin tota, missä määrin se sitten oikeasti elvyttää tätä reaalitaloutta ja missä määrin se sitten jää ehkä tämmöiseen niin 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 ja vähän spekulatiiviseksi. Ennen tätä kriisikin puhuttiin paljon, että esimerkiksi osakkeiden niin kuin hinnassa on paljon ilmaa ja näin. Totta kai näkemyksiä erilaisia, mutta juuri tavallaan huoli myös, että tässä valtava rahamäärä, mikä nyt painetaan markkinoille, niin kuinka paljon se sitten tosiasiassa auttaa tätä meidän niin kuin reaalitaloutta vai jääkö se sitten vain niin sinne spekulaatiotalouteen? Mitä te olette tästä mieltä? No se spekulaatiotalous, se kyllä sitten niin kuin myöskin, jos se spekulaatiotalous ei pysy pystyssä, niin sitten ei pysy tämä reaalitalouskaan pystyssä että toki siis se on niinku se että että missä määrin se sitten auttaa että ää, tuota korkotai korko, korko niinkuin tällä iso iso firma velka velka velan korko ei olekaan sitten yksi vaan se on sitten 0,5 niin se on sitten isomman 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 debatin debatin asia mutta täysi siis silleen niinkuin samahan se on siis silleen tavallaan, että, että ei se raha niin kuin, se, että tuota, jos jotkut arvostukset, ar, jos arvostukset nousee, niin se raha ei ole pois keneltäkään. Tämä on niin kuin siis sellainen usein niin kuin esitetty tällainen, niin kuin, että se, että, että, se, että, että toisi, toisin kuin, niin kuin monet vasemmistopolitiikat esittävät sen, että, että jos pörssikurssit nousevat, niin se ei tarkoita sitä, että, että siellä työntekijöitä on nyt sen verran kovempaa ja niiltä on riistetty jotain rahaa pois, että, että ei, tämä finanssi ei toimi ihan näin. Ja tosiaan tässä ensimmäisessä vaiheessa tavoitteena tällä vartavalla rahan liikkeellä laittamisella on pelastaa yritykset konkursseilta, vähentää työttömyyden uhkaa, on otettu yrittäjiä ja muita työttömyysturvan piiriin. Sitten seuraavassa vaiheessa nähdään, että likviditeettiä on paljon liikkeellä, mutta se, että yritykset lähtisivät tosiaan investoimaan niin kuin reaaliseen tuottavaan pääomaan, niin siihen voi mennä vielä aikaa, että, nähdään, mihin kannattaa investoida. Ja jos ennen tätä kriisiä oli myöskin tilanne siinä, että ainakin Suomessa investointiin niin – Vähemmän kuin historiassa ja vähemmän kuin monissa kilpailijamaissa, niin se tarkoittaa sitä, että pelkästään niin kuin halvalla rahalla ei saada yrityksiä investoimaan, vaan pitää olla sitten syitä myöskin niin kuin investoida Suomeen, nähdä Suomi kannattavana investointikohteena. Siinä varmaan tarvitaan edelleen rakenteellisia uudistuksia. Sitten tavallaan palataan tietyllä tapaa niin kuin piirrospöydällä ja katsotaan, että miten tämä yhteiskunta pitää rakentaa ja tehdä sellaiseksi, että täällä kannattaa yritystoimintaa harjoittaa. Mm, Kyllä, ne rakenteelliset uudistukset, noin, niin jotka… Tuota on jätetty tekemättä, niin ne on nyt sitten niin entistä vakavampana edessä, että tämän, niin tähän kriisiin olisi tietysti niin sanotaan hirveän paljon mieluummin oltaisiin ajattu tähän kriisiin niin pienemmässä velkalastissa, koska se, että nyt täytyy ottaa sitä velkaa, niin se on silleen tavallaan itsestään selvä, mutta tuota, nimenomaan sellaista kriisiä varten oli silleen tosi, siis Suomen tilanne on silleen, niin kuin, että, että siltä, että meidän velanottokyky tähän kriisiin riittää, mutta se, että, että riittääkö jonkun Italian velanottokyky Tuota, tämän koronakriisistä noin niin kuin ilman defaultia läpi kävelemiseen, niin se on sitten jännempi paikka. Niin, nyt on puhutaan jo yhteisistä koronavelkakirjoista, mitä ne. E euromaiden pitäisi yhdessä ottaa tämän kriisin hoitamiseksi, ja kuka ne sit maksaa jälkikäteen? Miten sitten nyt tässä tilanteessa pankkien vakavaraisuus, että 2008 nähtiin tämä, että jouduttiin lähteä isoja pankkeja pelastamaan, niin mikä se tilanne on nyt, että onko mahdollista, että me joudutaan taas tällaiseen operaatioon, että siinä sitten taas veikkaan, että on semmoinen asia, mihin on sitten taas aika hankala löytää ehkä vasemmalta tai oikealtakaan niin kuin kovin isoa hyväksyntää, niin mikä se pankin näkökulmasta on nyt tilanne? No sen finanssikriisin jälkeen ja muuta on, on, on jumpattu pankkien taseet paljon ja vakavaraisuutta on vahvistettu. Siellä edelleenkin ongelmia on. Pohjoismaiset pankit onneksi on aika vakavaraisia, että se, jos jotain ikävää lähtee tapahtuu, niin se tuskin tapahtuu täällä meidän kotimarkkinassa ensimmäisenä, vaan se tapahtuu jossain muualla. Mutta jos lähtee niinku konkurssialtoliikkeelle, jos tulee paljon luottotappioita pankeille suuressa mittakaavassa, niin, niin, niin se on kyllä todella hankala tilanne. Ö, hyvä on tietenkin, että tämä ei nyt ollut mikään niinku finanssikriisi niinku lähtökohtaisesti ja nyt on keskuspankit reagoineet todella nopeasti kaikkea, kaikkea tähän. Tota, tällainen niinku lyhytkestoinen shokki, niin se menee, mä luulen, pankkijärjestelmän läpi vielä hyvin. Mutta jos tämä kestää pidempään nähdään paljon konkursseja ja luottotappioita, niin sitten rahoitusjärjestelmän vakavaraisuus on risk, niinku risk, riskissä. Joo, ei, siis tilanne on ihan, se, se on hyvä, että siis, että finanssikriisissä harjoiteltiin tätä pankkikriisihoitoa ja sitten sen jälkeen on niin nämä, nimenomaan nämä, nämä Suomen, siis niin nämä, mitkä, mitä nyt meidän perspektiivistä, nimenomaan pohjoismaiset pankit on hyvin vakavaraisia ja eikä nyt pankista mitään riskirahaa ole moneen vuoteen saanut, että, tota, että, tässä on, rahoitus on kuitenkin useamman vuoden pankissa ollut pitkälti siltä pohjalta, että rahaa saa vain sellaiset, ketkä ei tarvitse. Että, eli siis, että siellä ei ole, siis, että se, että totta kai jos meillä niin kuin, tulee – tulisi siis niin kuin lähdettäisiin päästä siihen polkuun, että otetaan tällainen 90 luun alun tyyppinen lama, jossa siis sitten asuntojen hinnat tulee 50 prosenttia alas, niin sitten tulee luottotappioita ja sitten on pankit polvillaan, mutta että tämä nyt ei ole tämä, tämä skenaario, tämä skenaario, joka on yksi skenaario, niin sen todennäköisyys ei nyt vielä tässä vaiheessa ole hirveän iso, kun me vähän niin kuin ollaan silleen toivekkaasti, että jos tästä niin kuin vaikka sitten niin kuin päästäisiin tässä niin kuin Kuukausi, kuuka, kuukausi, ku, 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 kuukausissa ulos tästä kriisistä, eikä niinkään, että, ollaan tässä tyyli vuositolkulla. Niin, just tuossa aiemmassa jaksossa oli tämä valtiovarainministeriöstä tämä Mikko Spolander, niin mun oma tulkinta siitä, että mikä nyt valtiovarainministeriönkin strategia on, niin pitkälti nojaa tavallaan siihen, että kriisi on semmoinen V-mallinen, eli hyvin syvä, mutta sitten just se kolmen neljän kuukauden päästä päästäisiin niin takaisin taas avaamaan ravintoloita ja muita, niin sitten taas tulee mieleen just se, että et jos tämä jatkuu sitä pidempään, niin lähteekö sitten purkautua tämä niinku, pankkisektorit ja muut, muut koska tavallaan tämä niinku massiiviset elvytystoimetkin nyt, niin just, just niinku itse tulkitsen sen sillä tavalla, että ne kestää tietyn aikaa, ehkä just se kolme-neljä kuukautta, mutta sitten se teho ajan myötä kenties alkaa siitä heikkeneen, niin mikä teidän näkemys on tavallaan, tai onko meillä just se riski, että jos tämä kestääkin sitten pidempään, niin sitten tämä niinku sortuu entistä voimakkaammin, koska me ollaan nyt lähetty no näin mitä, nopeasti päästä. Siis, mitä, siis mitä pitempää, sen pahempi, että se on niinku ihan, mutta ei ole siis mitään sellaista kuin... Niinku ei voida ajatella, että kolme kuukautta. Kolme kolmessa kuukaudessa pitää selvitä ja sitten kolme kuukautta yksi päivää, niin sitten on valot sammutettu. sammutettu. Mm -hmm. että se, että mitä pitempään kestää, sen pahempi se, pahempi se on, mutta siis silleen, että ei ne pankit ole ne, mitkä tässä niin kuin, ää, ensi, ensimmäisenä on ongelmissa. Ensimmäisenä meillä on ongelmissa nämä, tuota, parturikampaajat ja tuota, baarimikot, jotka niin kuin, elää kädestä suuhun ja joille ei ole mitään töitä ja sitten ra, ravintoloitsijat ravintoloitsijat ja yhden baarin pitäjät, joilla oli niin kuin ensi kuun laskunmaksupudetus sen, pu sen puoleen, että ensi viikollakin on kapakka täynnä. Nämä on, nämä on ne, jotka on tässä ensimmäisenä, ensimmäisenä kusessa ja niitä nyt sitten, niin kuin näille, näitä ei pysty Suomen Pankki eikä EKP, niin se ei pysty niitä pelastamaan. Näitä nyt sitten yrittää pelastaa tämä halli hallitus ja on siihen siis niin kuin, tuota, erilaisia toimenpiteitä tehnytkin ja se voi se, – se, se, voi onnistuakin. Että tässä niin oikeastaan siis nämä niin kuin, ä, pankkien pelastamiseksi ei ole oikeastaan tarvinnut niin kuin, meillä siis niin Pohjoismaissa tehdä vielä yhtään mitään. Ja tavallaan jos finanssikriisi osalta aiheutui finansisektorin finanssisektorin toimijoiden pankkien omasta hölmöilystä ja liilaisesta tuotekehittelystä ja riskiä ottamisesta, niin sen jälkeen tietyllä tapaa sovittiin, että kun valtiot joutuivat pelastamaan pankkeja, kansallistamaan pankkeja, niin sovittiin vähän, että jatkossa sitten valtiot eivät niin kärkkästi tule pankkien avuksi, vaan sitten jos joku pankki ajautuu nurin niin muut pankit ostaa sen ja pilkotaan ja näin järjestellään toimintaa. Mutta kun tämä koronakriisi tulee täysin niin kuin tämän talouden ulkopuolelta, joka ei ole yhdekään niin kuin taloudellisen toimijan syytä tietyllä tapaa, niin jos, jos tämä kriisi pitenisi ja ajauduttaisiin tilanteeseen, että tulee huomattava määrä luottotappioita ja pankkien vakavaraisuus ei sitä enää kestäisi, niin mä luulen, että valtiovalta keskuspankit, joku taho tuli siinä tapauksessa myöskin sitten niin kuin pankkien tueksi, mitä kautta se sitten tapahtuu suorana tukena vai sitä kautta sitten, että valtio tulee omistajaksi yksinkertaisesti, niin ei voi vielä tietää, mutta tosiaan siihen on pitkä matka, että kyllä pankit nyt aika ison shokin tässä pystyy kestämään. Ensimmäisenä se tosiaan nähdään niin muun yritystoiminnan palvelualojen liiketoiminnan puolella nimenomaan, koska sinnehän tämä osuu aivan niin kuin ennennäkemättömällä Tavallaan palvelualan yritykset on yleensä ne kaksi suhdanne, ei niin suhdanne riippuvaisia kuin teollisuusalan yritykset. Ne ratsastaa vähän niin kuin yli, yli kevyemmin ja, ja tota, vielä tähän kriisiin tullessa oli ehkä odotuksissa, että yksityinen kulutus kasvaa. Lähes kaikissa länsimaissa ostovoima vahvistuu, palveluita kulutetaan yhtäkkiä palvelualan yritykset vedetään matto alta pois. Niin se on nyt se, missä tavallaan se kriisi on nyt syvin. Mm, mennään sitten jo tästä vähän niin kuin sitten. Et jos nyt on niinku yksityissijoittajana tässä markkinassa, sit jos sulla on vaikka näitä palvelualan jotain yrityksiä nyt sun salkussa ja sä oot tässä nyt tämän kriisialueen ja siellä on jotain miinus 30 salkussa, niin jos otetaan ihan tämmöinen yksityissijoittajan näkökulma, niin miten kannattaisi nyt suhtautua ja onko tavallaan eri toimialojen yrityksillä nyt sit paljonkin eroa tässä, kun tämä iskee vähän eri lailla, että millaisia yrityksiä kannattaisi sieltä salkusta sitten löytyä? No siis kyllä nyt, siis nyt nimenomaan, sehän on siis vähän hintakysymys, että, että, mutta eri toimialoja tämä korona kohtelee kovasti eri, eri tavalla. Mutta nyt olisi niin kuin olennaista oikeastaan se, että ensinnäkin pitäisi katsoa se, että se yrityksen kassa kestää niin kuin mielellään ylitän kriisin, koska siellä kyllä meillä menee pörssiyhtiöitäkin tuota, tässä koronan, koronan myötä menee pörs, pörssiyhtiöitä useampiakin vielä nurin, jos vähänkään, vähänkään, kestää. Mutta siis, että, että siellä on niin kuin nimenomaan hetken, hetken, päästä rupeaa ottaa osumaa tällaiset ö, konepajat, koska niin kuin, että nämä niin kuin nimenomaan nämä logistikkaketjut niin kuin menee ihan päreiksi tässä pikkuhiljaa iloksi. Nyt tällä hetkellä niin kuin eniten tietysti sitten niin kuin joku Noho Partners, joka on niin kuin ravintolatoimintaa, niin niillähän on kassavirta pysähty nollaan ja niin kuin ne joutuu neuvottelemaan käytännön hätälainotuksesta. Silloin kun toimitusjohtaja sanoi, että ei meillä ole mitään hätää kassakriisisuhteen, suhteen, niin silloin yleensä tietää, että on voi tätä. Tava, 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 tavanomainen, tavanomainen indikaattori. Sitten on, sitten on, vielä on joitain sellaisia niinkin rivoja yhtiöitä, jotka hyötyy tästä koronasta, kuten niin, kuin, sitten niin kuin ikään kuin kaistantarjoajat ja ohjelmayhtiöt, niin kuin Netflixit, Elisat ja sitten itse asiassa ne rahapeliyhtiöt, millä ei ole urheiluvedon lyöntiä, niin tuota, että jengi on nyt sitten valitettavasti ruvennut painaan selkeästi, näyttää siltä, että entistä, entistä enemmän nettipokereja ja, ja ne, tällaista netti, näitä, netin muita, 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 muita rahapelejä, mutta että Tämä, että nykyinen, nykyinen hintataso tälleen kokonaisuudessaan, niin se sanotaan nyt jos ostaa, niin vaikea on kuvitella, etteikö kolmen vuoden päästä tai viiden vuoden päästä tai ainakin kymmenen vuoden päästä ole selkeästi voitolla, mutta pitää katsoa tosiaan sellainen yhtiö, joka on, joka on elossa ja sitten mitkä, mikä se on, siis niin kuin pitäisi, yrittää, pitäisi yrittää vääntää, jos niin kuin sijoittaa nimenomaan osakke, osaketta eikä indeksiä, niin pitäisi yrittää katsoa se yhtiö, että ne eivät itse oikein ilo – tällä hetkellä, että suostuu antaa arviota siitä, mutta että mitkä ne vaikutukset on sitten sen jälkeen, että mikä se yhtiö on sitten olemassa sen jälkeen, kun tältä kriisistä tullaan ulos. Että, että ei se oikeasti sitten niin toiset yhtiöt se, se sen, että tässä nyt niin tämä on väliaikaista vaan, ja silloin oikeastaan arvotu, arvostukseen ei hirveästi, niin kuin arvostuksen tavallaan, niin kuin, että se mikä oli, niin kuin, jos maailma palaa ennalleen siihen, missä oli sen yhtiön perspektiivä siihen, mikä se oli helmikuussa, niin se arvostus voi hyvin olla sitten sen kriisin, kriisin jälkeen sama kuin mikä se silloin olikin. Että, Mä voisin kuvitella, että on toimialoja, vaikkapa lentoyhtiöt, jotka ovat ottaneet tässä todella ison tällin, kun ei juuri kukaan enää tai sallentaa minnekään. Mutta voi olla sitten, että kun tämä kriisi on ohi, niin toki matkailu nousee, ei välttämättä heti samalle tasolle kuin missä oltiin. Voi olla, että tulee erilaisia matkailurajoituksia, joilla jatkossakin voi olla, että ihmiset ei niin helpolla lähde matkoille heti jatkossa. Mutta sitten toimialalla voi olla sellaisia toimijoita, jotka on vahvassa iskussa tämän kriisin jälkeen ja peittoa sitten ne, jotka on niin kuin ottaneet isomman tällin tässä kriisissä, että sieltä voi tulla hyvinkin suuria nousuja ja Huonolla toimialalla voi olla hyvä yhtiö, joka on edullisesti hinnoiteltu ja sitä kautta niin kuin, ä, päästä, päästä niin kuin, tota, tavallaan hyvinkin nopeasti jaloilleen. Sitten on ollut mielenkiintoista katsoa, meillä on ä, pystytty seuraamaan Tanskassa, joka, joka aloitti nämä lockdownit ja muut niin kuin vähän aikaisemmassa vaiheessa, niin Tanskassa tavallaan sitä kuluttajien käyttäytymistä, että siellä näkyy, että korttimaksuja ja tällaisten niin kuin mobile pay-maksujen perusteella, esimerkiksi niin kuin kulttuuririennoissa ei enää käydä, kun ei elokuvateatterit ole edes auki, öö, mutta sitten on, ja matkailu on romahtanut tietenkin, hotelliala on romahtanut, mutta sitten on niin kuin voittajia, että kun ei käydä ravintolassa syömässä, niin ostetaan ruokaa ruokakaupasta. Ensin haettiin niin kuin sitä kotivaraa sieltä, vessapaperit ja käsidesit ostettiin loppuun, mutta nyt tälläkin hetkellä niin edelleenkin ruokakauppaa kannetaan paljon enemmän rahaa ennen niin kuin kriisiä, koska ei syödä ulkona, kokataan kotona. Että et niin kuin, tavallaan suhteellinen voittaja, jos sulla on siinä kohtaa se oma verkkoliiketoiminta kunnossa, pystyt toimittamaan kotiin myöskin tavaraa, niin tota, aina vahvemmassa asemassa. Ja toinen voittaja on maalla ollut rautakauppa. Ihmiset remppaa tällä hetkellä enemmän kuin vuosi sitten. Niin, oliko se nyt se Amazon, joka palkkasi 100 000 uutta niin kuin työntekijää, eli selvästi just tämä, että vaikka tavallaan kriisi on tosi laaja, koskettaa kaikki, mutta sitten kuitenkin se niin kuin voittajat löytyy aina myös – ja, jotka tässä markkinassa taas sitten menestyy. Kyllä joo, mutta se kyllä se sitten niin näkyy siis silleen, että ei tämä markkina enää ihan aluksi, osakeet tuli silleen käsikädessä, iloisesti hypättiin koskeen, mutta nyt on siis tapahtunut niin hinnoittelu eri hinnoittelun eri, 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 eriytymistä, että ei se ole siis silleen, että nyt ottaa, jos nyt niin kuin nämä nimenomaan, nimenomaan tällaiset niin kuin esimerkiksi teleyhtiöt, jotka ei ota osumaan, jos ei niillä nyt ole niin kuin, ö, ihan he, ö, olympialaisia ostettu irtisanomattomalla sopimuksella kaikella käyttöpääomalla, mutta niin teleyhtiöt tele ovat tulleet selkeästi ö, vähemmän alas kuin lentoyhtiöt. Et lentoyhtiöt on tullut, niin kuin sanotaan nyt niin kuin pyöreästi 70, sanotaan lentoyhtiöt on tullut 70 pinnaa ja telekom on niin tullut 15, on 15 pinnaa alhaalla lähtötasostaan, niin pyö, karkeasti ottaen, että, että se on myöskin sitten, että täytyy katsoa sitä hinnoittelua, että siis, että jos nyt niin kuin haluaa ottaa oikein reippaasti riskiä, niin ottaa nimen, niin nimenomaan etsiä sellaisia niin kuin toimialoilta sellaisia henkiin jääviä voittajia sitten sen toimialakriisin jälkeen, koska nehän on lyöty sitten niin kuin ihan, ihan lyttyyn, että tuota, sanotaan näin, että, että voihan siinä käydä, siis tämä ei ole mikään, niinku, ei ole, ei ole mun varsinainen näkemys, että en suosittele mitenkään, mutta että esimerkiksi käy niin, että, tuota, että, että jos Norviian, menee nurin, minkä niinku sanoisin, että, että se, on, se on, taas on näkemys, että kyllä niillä helvetin vaikeita on, ette, että, ne jos ne pystyssä tästä kävelee. Mutta niin sen jälkeen sen, että, että se Norvegia menee nurin, niin se siitä hyötyy noin niin eniten Finnair siis noin niin tällaista suomalaisesta, suomalaisesta koska se on niin kuin ja Finnadon on ihan suoria kilpailijoita. Ja että se, tämä, ei, tämä, ei, ole ostosuositus Finnairin osakkeelle, vaan sanon, että tällaistakin tapahtuu sitten, kun savu hälvenee, niin siellä on osa, osa kilpailijoista kaatunut ja sitten tulee niin kuin, uusia paikalla, Ja sitten tämä pitää pohtia sitä, että mikä, mikä, se, mikä se, jäljelle jäävä tilanne sitten on. Mm, eli tavallaan tämmöiset, toimialat, mitkä nyt kärsivät niin niissä sitten kuitenkin on se selviä ja todennäköisesti, että sitten vähän, vähän, sitten Joo, ei, meikata, siis, meikata, ei meillä kokonaan lentoyhtiöt, siis jotkut lentoyhtiöt menevät nurin, mutta että ei, meiltä, niin kuin, ei meillä se lentäminen maailmasta niin lopullisesti jalakkaan. Ei me olla ikuisessa, ja lockdownissa, että kyllä, kyllä sieltä niin kuin, tosiaan niitä yhtiöitä, joita kannattaa, että minua nimenomaan itse etsin nyt aina klassisesti silleen, silleen niin yhtiö, että olen kutsunut itseäni paskayhtiösijoittajaksi, koska olen etsinyt sellaisia lyttyylöitä yhtiöitä, missä sitten pitäisi löytää joku käänne käännejuttu, mikä ja nyt, siis sellaisen, että siellä olisi sille, on silleen tavallaan kultaa koska siis siellä on ja on vaikka kuinka. Miten sitten ylipäänsä, että jos nyt on niin yksityissijoittaja, sit on vähän niinku sitä rahaa nyt laittaa johonkin, niin onko osakkeet ylipäänsä tällä hetkellä hyvä kohde vai kenties joku muu? No siis en minä oikein näe, siis, tällä, tällä, tällä hetkellä, olen nostamassa siis, osa, itse olen nostanut osake, tai en sano mitä pitäisi tehdä, mutta kerron mitä aion itse tehdä ja mitä olen tehnyt. Aion nostaa osake, olen nostanut osakepainoa, niin ostanut niitä osakkeita liian aikaisenkin. Ja tuota, tämä, että, että, markkina voi laskea vielä ihan hyvin, voi ottaa vielä isonkin. Voi olla, että nämä tässä aikaisemmin tehdyt pohjat, niin voi olla, että niitä testataan uudestaan, voi olla, että tehdään, mennään vieläkin syvemmälle. Tämä on ihan, ihan täysin mahdollinen skenaario, jos markkina tulee – vielä niin kuin reilusti lisää alas, niin sitten minä ostan lisää. Että tuota, että ja olen siis, niin kuin siis siitä aika vakuttunut kuitenkin, että tällä hetkellä, jos nyt tällä hetkellä niin kuin tekee sijoituksia kymmenen vuoden periodilla, niin minun on vaikea keksiä parempaa, parempaa kohdetta kuin osakkeet, tai ehkä viiden vuoden, tai sanotaan viiden vuodenkin periodilla. Mutta siis, että, että voi toki olla myöskin, että ne osakkeet on tälleen kolmen kuukauden periodilla kaikkein huono, että, että markkina voi ottaa myöskin 20, 20 pinnaa alas, että tässä sitten, niin kuin, mutta kyllä mutta pelottaisi siis silleen olla kokonaan ulkona, nyt tässä tilanteessa niin kokonaan ulkona, kokonaan ulkona osakemarkkinasta, koska siis se, siinä, va siinä, vaiheessa, kun me pääsen taas matkustamaan vanhempien luokse Lappeenrantaan täältä Helsingistä, niin siinä vaiheessa on jo myöhäistä ostaa osakkeita, että, hmm. se, että se, osakemarkkina ennakoi kyllä sitä sitten, sitten kun rupeaa näyttää, että meillä on tähän takapäivä, että meillä on taka joku takapäivämäärä, taka mikä rupeaa pitämään, niin silloin, silloin otetaan jo ja ollaan otettu jo ylös oikein hyvin. Se oma sijoitushorisontti on varmaan ratkaiseva, että just jos puhutaan jostain kymmenestä vuodesta, niin en mä käy osakkeille kauhean järkeviä vaihtoehtoja, mutta jos sitä rahaa tarvii tänä vuonna, niin ehkä sitten kannattaa pitää aika huomattava osakäteisenä. Joo, tämä on nimenomaan, jos, jos, siis, jos on tänä, tänä, vuonna, kyllä, niin kuin, siis, kyllä täytyy olla niin kuin, äh, kriisin kestoa, emme, ei tiedä kukaan, että, että kyllä niin kuin, täytyy olla sille, että jos sulla on niin käteistä, käteistä olemassa vai va, niinku täytyis olla niinku mielellään tämän vuoden loppuun niinku joka tapauksessa ilman tuloja koska tää niinku no, silleen että tässä tästä täytyy kriisin yli täytyy selvitä ettei joudu pakko realisointei eli elikä että, että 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 jos niinku ei meno matalaa sijoitus perfektille tällä oli täällä kyllä hyvä että että jos sitä niinku sijoittaa vähänkä pidemmäksi pidemmäksi ajaksi niin ei oo vaikea, tehdä nähdä itselle sopivaa vaihtoehtoa. Ehkä sitä voi tehdä laskelmaa, että paljonko tarvii nyt rahaa niin kuin selvitäkseen välittömän tulevaisuuden yli, ja sitten jos on niin kuin pelimerkkejä jäljellä, niin sitten voi lähteä osuuden markkinaan. Tämä oli, tätä me muotoilin juuri huono. Tätä me juuri heinettä, että, se, että, että sen, sen, nimenomaan, että jos sulla on, niin, kuin, jos sulla on niin kuin sanotaan, että vuoden, vuoden, vuoden kulut on nyt kasassa, niin sen ylittävät rahat voi, silleen, voi, voi ruveta sitten noin niin kuin betsaileen. Joo, miten sitten käydään? Puolihuolimat, puolihuolettomasti. Joo, käydään noita korkojakin vähän läpi, niin miltä, miltä nyt sitten taas korkojen tulevaisuushorisontti näyttää, että nythän ne on taas siellä nollissa, niin tota, mitä me voidaan odottaa, että onko esimerkiksi korkorahastojen sijoittaminen millään lailla nyt fiksu? No keskuspankit on painaneet korot alas ja pitää ne varmaan siellä aika pitkään. Likviditeettiä on hurjan paljon, että siis nyt lyhyet korot pysyvät ainakin alhaalla. Pitkät korotkin on tullut alaspäin, että yllättäen niin kuin tietysti pitkistä korosta on saanut tänä vuonna ihan hyvää tuottoa, mutta toki se tuottopotentiaali siitä tästä eteenpäin on niin kuin mitätön. Se on nimenomaan siis, että kyllä sieltä niin kuin nollaa tulee saamaan sieltä, siis pyöreitä nollaa riskittymästä korosta, niin tulee aika niin kuin, siis, niin kuin järkyttävän pitkän, pitkän matkaa, että ei tässä meidän, keksitkö Pasi jonkun skenaarion, missä, missä EKP pystyisi noin niin nostaa korot plussan puolelle, niin <shrit> joo, <shrit> ei, <shrit> ei, ei, Eilha, hyvällä joo. taholla rakennella <shrit> <shrit> vaikka sellainen <shrit> skenaario, ei kun helppohan se on, ei tässä mitään ongelmaa kaikki nämä Euroopan hallitukset tekee tarvittavat rakennet, rakenteelliset, muutokset ja leikkaa on toiminnallisen vajeensa ja tuota, että sen jälkeen tuota, talous lähtee niin kuin rullaa ihan normaaliin malliin niin markkinataloudessa ja tuota, tämän jälkeen EKP nostaa korot ja sitten minä heräsin. No se on, tietenkin jotkut puhuvat siitä, että onko tässä edes massiivinen inflaatio, kun on paljon rahaa liikkeellä, jos ruvetaan tuotantoketjuja tuomaan kotiinpäin ja muuta, että kaikki onkin yhtäkkiä kalliimpaa. No se EKP toteaa, että hei nyt inflaatio on 3 prosenttia, että ylittää meidän mandaatin, mitä meidän pitäisi nyt tehdä, kun pitäisi pitää inflaatio alle kahdessa prosentissa. No heillä on se strategia avaluotoissa siellä käynnissä, en mä usko, että ihan pian siinäkään tilanteessa, että inflaatio vähän nousee heidän tavoitteensa yli, niin EKP nostaisi korkoja. Ei se nimenomaan siis, että jos EKP sitten, että jos, ne inflaatio rupea, jos inflaatio rupeaa, juokseen, niin sitten se lopettaa sen rahan tunkemisen markkinoille ja ehkä imee sieltä vähän ulos, mutta että ei se niinku niitä korkoja lähde nostaan, kun se on nimenomaan se, että ongelma Euroopassa on tämän koronan, tämän koronan, aikana ongelma on se, että kukaan ei investoi mitään ja sitten sen koronan jälkeenkin meillä on ongelma, että, että kuka, tänne, kuka, täällä sitten vielä haluaa, haluaa investoida. Jos, miettii vielä että markkinadynamiikka tuolla, että miksi, miksi niin korot on nollassa, niin onko se just tämä, että kun keskuspankista painetaan rahaa, niin voiko sanoa näin, että tavallaan se äh, ikään kuin nolla tuoton tuo kustannus sitten on niin jaettu kollektiivisesti meille kaikille, koska sitten niin kuin rahaa, vai kuka sen tavallaan sitten sen ikään kuin kustannuksen siitä nollakorosta kantaa, onko se niin kuin sitten jul, julkinen puoli vai kenelle se niin kuin ikään kuin kustannus siitä jakaantuu? Ää... Vai voiko tuommoista lähteä niin kuin perkaamaan? Ei se, siis, tuota, ei se nollakorko ole. Siis nollakorko nimenomaan se vähentää, vähentää tyyliin velanmaksajia. Se, se on kustannus sellaisille, ketkä haluaisivat tehdä, tuota, ketkä haluaisivat tehdä riskittömiä sijoituksia ja saada siitä jotain tuottoa. Tavallinen Tuotto. tallettaja, joka Nei, on... Tavallinen joku... tallettaja on häviäjä ja hmm. esimerkiksi. Eli käytännössä tämä niin tekee sitten sen, että... Äh, tämä niin suosi riskin ottoa, voiko näin sanoa? Että koska sitten just niinku halpaa. Ja... Joo, siis kyllä, kyllä se suosi siis silleen, että sanotaan näin, että se, että, että korottavat alhaalla, niin sitten se suosi, suosi esimerkiksi osakesijoittajia, kun riskitön korko on hirveän alhainen. Ja sitten suosi tietenkin investoijia, koska noin niin sitten saisi sitä rahaa ikään kuin halvemmalla. Häviäjä on, häviäjä on tallettaja, häviäjä on ne, kenellä on rahaa ja voittajaa ne, ketkä haluaa lainaa rahaksi. Ja sitten tämän jälkeen, niin kun, tämän kriisin jälkeen olla palataan taas siihen tilanteeseen, että ne, ketkä saa, kenellä on, niin kun, ketkä pystyy saamaan sitä käytännössä niin kun yhden kahden prosentin lainarahaa ja sijoittaa sen 10 prosentin odotusarvokohteisiin, kuten esimerkiksi osakemarkkinoille, niin ne vaurastuvat. Ne, ketkä eivät pysty siihen, niin tuota, ne eivät vaurastu. Että, että sitten meillä on edessä taas tämä varallisuuden jako-ongelmat, että niitä joudutaan, niitä joudutaan murehtimaan. Parempi olisi, että eläisimme, sellaisessa maailmassa, jossa olisi niin kuin siis niin kuin, että meillä olisi niin kuin, tuota, niin meillä olisi yhden prosentin, vaikka yhden prosentin inflaatio ja kolmen prosentin korot, niin tämä olisi niin paljon lepposampaa, mutta tämä vaatisi sen, että näillä, nämä valtiot eivät olisi ylivelkaisia joka paikassa ja tuota, tämä, tämä ei näytä näitä ei ole näyttänyt mahdolliselta se, että leikkaa, talout, leikkaa vajeet kuntoon ja pysyy vallassa paitsi Saksassa. Niin, eli tavallaan niinku just toi, että jotta voi saada sitten sitä matalakorkosta rahaa, jonka vaikka sitten sijoittaa korkeatottoisiin osakkeisiin, siihen vaaditaan jotakin niinku, ää, vakuuksia, niinku, reaalisia vakuuksia, eikö näin? Joo, mutta ei siihen muuta tarvitse. Siis, että jos sulla on rahaa ostaa niitä osakkeita, niin sitten sä voit kanittaa ne osakkeet, ja saat sitä osakesalkkoa vastaan. Että kyllä se niinku siis sitä, Osa, osa, osakke, osa, osakkeita voi vivulla saa aika helposti, niihin saa aika helpostikin kun ne on niin likviidejä. Sitten vaan ongelma on se, että, että se on kiva sille, että jos sulla on niin kun, esimerkiksi, että jos sulla on niin 50, pinnaa raha, 50 pinnaa lainaa ja 50 pinnaa niitä osakkeita, niin sitten kun osakkeet nousee 10 pinnaa, niin sun oma pääoma tuottaa, tuottaa 20 pinnaa. Eli saat niin vivun tosi ikävä puoli on se, että, että sitten kun markkinakykkää 30 pinnaa, niin sun vakuudenantaja hermostuu ja myy sen kaiken lisäksi, jos olet hävinnyt sitten tuota 60 pinnaa niistä sijoittamista rahoista, että tämä on se, tää on se huono puoli. tavallaan mä yritän päästä käsiksi tähän keskuspankkikapitalismin niin kuin dynamiikkaan, että ne, kenellä on jotakin vakuuksia antaa, niin ne saa tavallaan sitä niin kuin sijoitusrahaa ja muuta. Menee se sitten osakemarkkinoille tai sijoittuvat niin muihin tuottaviin kohteisiin, mutta sitten nämä, joilla ei ole sitä niin alu alkaa sitä pientäkään niin kuin vakuutta antaa, niin sitten niille tämmöinen niin kuin tavallinen säästäminen, minkä pystyy periaatteessa ottaa yhdellä eurolla, niin sitten se ei niin kuin tuota mitään. Ja toisaalta sitten taas, niin kuin mä ymmärrän sen kyllä logiikan, että just se nollakorkoympäristö kannustaisi niihin investointeihin, jotka nyt sitten talouden ulkopuolisista syistä niin kuin pelottaa. Tavallaan niin kuin siinä on se kyllä ymmärrettävä pohja, mutta just sit se laajempi dynamiikka, niin se ehkä sitten johtaa tähän niin kuin isoon tuloeroon ja muuhun, että vai – No kyllä, siinä tietenkin on se tavallaan ehkä niin kuin kansankapitalismi ottaa pienen kolauksen tässä, että joilla on sitten niin kuin vakuuksia, on niin kuin reaalisesti hyvä lähtökohta lähteä sijoittamaan näissä olosuhteissa, niin voi sitten olla suhteellisia voittajia. Ja toki tämä toiseen suuntaan, niin kauan kuin tässä nyt kurssit laskee ja muuta, niin toimii myöskin toiseen suuntaan, että taantumissahan tuloerot yleensä on madaltuneet, sitten ne osukausilla taas kasvaa. Joo, kyllä, nyt nyt varallisuuserotkin ovat kaventuneet ihan merkittävästi tässä maaliskuussa. Että mm. Ne, kenellä ei ollut tuota, mitään helmikuun, hel, helmikuun lopussa, niin tuota, ne ovat kaventuneet sellaisiin, kenellä oli mitään sijoituksia, koska nyt on niin kuin, pyöreä, pyöreästi kaikki sijoitukset ovat tulleet alas. Että tällaisessa kriisi, tällä kriisiaikoina ei katsota. Ihan siinä kriisin alussa niin kuin nimenomaan juttu ei ole se, että tuota, katsotaan, että mikähän tämän sijoituskohteen ja on vaan katsotaan, että mitä minulla on salkossa ja myydään se, mitä on. Elikkä, että tässä tuli kaikki, kaikki niin kuin se kryptovaluutat, kaikki osakkeet ja jopa kulta niin kuin notkahteli ja öljy nyt tietysti – sillä öljyllä on vielä omat murheensa, kun Saudi-Arabia ja Venäjä nokittelee tai Saudi-Arabia – kyllästyi siihen kituttamiseen, että tuota, kun ei näiden kanssa saa kartelia pitämään, niin painetaan sitten – öljyä markkinoille niin, että riittää. Kyllä, mikä – Voisiko sitten tähän vähän niin loppu ottaa semmoisen kysymykseen, että mikä on tavallaan se seuraava peli, mitä nyt pelataan sitten sijoitusmarkkinoilla? Eli tavallaan se, voisiko sanoa jakava kysymys, että, että niin kuin, onko se tämä kriisin kesto vai onko se joku muu? Eli tavallaan, että nyt varmaan on niin sijoittajia monenlaisiin, niin tavallaan mikä, voiko sanoa semmoista vedenjakajaa, että pelaatko se nyt kruunaa vai klaavaa, niin sitten jompikumpi tulee olemaan se voittava strategia, että, tavallaan, että mitä peliä me nyt pelataan seuraavia viikkojen aikana sijoitusmarkkinoilla? Kyllä koronaa pelataan. nimenomaan tämä, että markkinan suunnan ratkaisee se, että tää kriisin pituus ja siis se ei, ratkaise oikeastaan niinkään se, että tuota, kuinka monta kuolee, tai kuinka monta sairastuu, vaan se, että, että kauanko lockdownit kestää. Se, joka niin kuin keksii sen, että kauanko ne parhaiten arvaa, milloin lockdownit loppuu, niin se tässä tällaisessa lyhyen aikavälin pörssipelissä, niin se on varmaan voittaja. Ja nyt tällä hetkellä kyllä niin kuin olen varma, että, että ei ole sellaista ö, kioskia, missä mitään. Niin sellaista sijoitusta että harjoitetaan, jossa ei koronaluja katsottaisi tällä hetkellä. Että me viime, viime vuosi katseltiin Trumpin twiittejä ja tänä vuonna tutkitaan koronaa, että on niin vaiht kiinnostuksen kohteet vaihtelevat. Että niistä ei. Trumpin tweitteistä niin suurta väliä enää ole. Ei, ei, joo. Ja. Tota, tosiaan niin nyt monet alkaa kysellä jo hallitukselta niin kuin tavallaan exit-strategian perään, että kun hallitukset on määrännyt nämä lockdownit, kaikki nämä liikkumisen rajoitukset, että mikä, koska sitten niin päästään eroon niistä, koska ei mikään ensimmäinen yhteiskunta loputtomiin kestä näitä. Että on ymmärrettävää, että ne oli tarpeen tässä ja nyt, mutta koska niistä päästään eroon, ei eikä hallitus ollut halukas ottaa kantaa siihen, joten sitten seurataan näitä ää, uusien tartuntojen lukumääriä, kuoleisuuslukuja ja muita ja toivotaan, että sieltä nähdään sitten jotain käännettä Italiasta ja näistä maista, mihin se sitten Euroopassa niin ensimmäisenä ja syvään iski, että kun sieltä alkaa tulla merkkejä paremmasta, niin se on sitten markkinoille hyvä uutinen. Sen jälkeen varmaan sitä alkaa kiinnostaa se, että no, mitä se yrityksille itse asiassa kuuluu, että minkälaisia tulosvaroituksia sieltä on annettu, onko kassassa vielä rahaa ja onko tämä yritys, joka nyt sitten olisi suhteellinen voittaja tässä tilanteessa. Että siinä vaiheessa me luulee, että alkaa kiinnostaa se yritysten niin kuin omakohtainen tilannekin sitä taas enemmän. Kyllä. Mutta vielä, vielä niin selvästi terveys edellä ja niin kuin seurataan tätä pandemian kehittymistä. No siis, joo, siis seurataan sitä, että, että missä vaiheessa hallitukset tuota, toteavat sen, että, että kuolleita tulee enemmän siitä, että tämä talous, koska tämä, sekin, että tämä talous pannaan, pannaan niin kuin jumiin joksikin aikaan, niin, niin tuota, siitä se, se tuo kuolleita itse asiassa, mikä on siis, niin kuin mm. tätä ei yleensä käsitetä, mutta että, näin, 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 näin se vaan menee, että, että siellä lisäksi kun lykätään tällaisia niin tällaisia sanottuja kiireellisiä sairaanhoitotapauksia, niin se tuo kuolemaan sillä, että siellä, koska niissä niin sanotussa kiireettömässä hoidassa ilmeneekin itse asiassa usein kiireellisiä hoitotarpeita ja näin poispäin. Ja sitten kun tuolla ollaan tarpeeksi, tarpeeksi, ollaan poikki, niin sitten tulee itsemurhia ja tarpeeksi kauan, kun mussutetaan Netflixin edessä, niin sitten ylipainokin alkaa jo tappaa. Tappa, ihmisiä ja sitten nämä se, että, että nyt niin valtiot velkaantuu, niin sitten ei ole rahaa laittaa myöhemmin sinne terveydenhuoltoon. Että se että tavallaan raha, raha, on kuitenkin rajallinen määrä, vaikka sitä eivät ihan kaikki poliitikot kaikkina aikoina myönnä. myönnä että, mutta nimenomaan me tarkkaillaan sitä, että, että milloin tämä käänne, käänne, siitä, että, että milloin lockdownit purkautuu. Siin, mutta siinä on oma hommansa niin muoto muuttaa se, että, tuota, että katsoo jotain, vaikka niin kuin esimerkiksi Italian kuolleisuuslukua ja siitä sitten koittaa päästä tuota, meidän viisikon hallituksen päähän ja muiden hallitusten. Totta kai hän kyllä, että sitten se menee varmaan niin kuin, vielä dominona nämä purkautua. Sitten kun joku uskaltaa purkautua, niin sitä vähän kurkitaan, että no pysähtyykö se siellä ja sitten no, niin kuin, mietitään, että mitä ne uskaltaa. Mun veikkaukseni on se, että, tuota, että siis Suomen, Suomen, suhteen, että täällä varmaan niin kuin avataan silleen niin kuukausi kaksi liian myöhään siihen, mitä olisi, mitä olisi kannattanut. Että, että ei näillä, näillä ei, riitä, näillä, ei riitä, rohkeus siihen, että tuottaa ne niin vastuuta mistään virhearvioista, että nyt, niin kuin, varsinkin kun tässä alkuvaiheessa nyt Suomessa on vähän aavistuksen jotain tunaroitukin. Että. Niin, että meinaat, että varmaan päällä pelataan mieluummin. Niin kuin tämän Joo, siis nyt, nyt, ne vetää, niin kuin, siis ne vetää todennäköisesti, liian, todennäköisesti vetää liiankin varmaan päälle, mutta ei se käynyt ole sitten niin kuolemaksi, että tämä on, koska jossain vaiheessa tämä talous täytyy saada, vahinkoa tulee nyt joka päivä, vahinkoa tulee enemmän ja kiihtyvässä määrin, mitä pidempää tämä kestää. Paljonko, minkä suuruisia vahingot on, niin siitä voidaan sitten debatoida. Joo, otetaan ihan vikaksi kysymykseksi. Mä oon tämän muutamilta ekonomisteilta ja rahaa tuntevilta ihmisiltä nyt tässä kysynyt ja vähän eri, eriäviä näkemyksiä on ollut, eli Italian tilanne, kun siellä on tosiaan tämä pandemia nyt iskenyt tosi voimakkaasti ja tiedetään, että niiden talous nyt ei niin kuin varsinaisesti ollut mikä on ennenkään tätä, niin voiko tässä käydä nyt se, että niin kuin Italian niin jonkinnäköinen massiivinen romahdus sitten Johtas Lajanpekkit tuohon ja mua kiinnostaa erityisesti, mitä tämä tekee euron tulevaisuudelle, rahaliiton tulevaisuudelle. Tähän vielä nopeat kommentit molemmilta. No Italia on iso euromaa, velkainen euromaa, todella valtavan velkainen euromaa. Kreikan velka oli pientä siihen verrattuna, mitä, mitä Italia on velkaa sisäisesti ja ulkoisestikin, että, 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 että tavallaan jos Italia ajautus syvään velkakriisiin, niin se olisi sitten todella vaikea paikka ja voi olla, että sitä pitäisi jotenkin yhteisesti yrittää hoitaa, mutta kyllä siitä sitten joku, joku laskus täytyisi niin kuin italialaisille itselleenkin, itselleenkin jäädä. Että tällaiset kotitaloudethan esimerkiksi eivät ole kovin velkaisia, vaan vauraita valtionvelkainen siellä. Että tota, miten se sitten hoidetaan on on, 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 iso kysymys, mutta jos Italia ajautus kuppinurin, niin se olisi sitten niin kuin euroalueella niin iso homma, että se täytyy jollain yhteisellä strategialla sitten hoitaa. Nythän tietenkin ennen kriisiä Italia yritti ajaa sillä tavalla sellaiseen taloudenpitoon, että selvitään huomiseen, mutta sielläkin on talouden rakenteet monella tavalla vinksalla, eikä talouskasvu on ollut 20 vuoteen, niin enpäs tiedä, päästäänkö sitten tämänkään kriisin jälkeen niin laittamaan sitä taloutta oikein kasvukykyiseksi. Kyllä, tässä sellainen polku voi olla. Siis on ihan niin, kuin, siis niin kauan kuin tämä kriisi on päällä, niin euro ei hajoa ja sinne painetaan, EKP painaa rahaa, whatever it takes, niin, kuin, niin paljon, että Italian korot pysyy kurissa. Niin kauan kuin kriisi on päällä, niin euroalue eikä EU hajoa. Mutta sen jälkeen sitten, kun etsitään laskujen maksajia, kun savu on hälvennyt ja tuota, todetaan, että, että jos niin kuin esimerkiksi tämä Italia sitten niin kuin kyykähtää tähän sinänsä järjettömään politiikkaansa, tai kaikkiin, vaje, kaikkiin vajeihinsa, vajeihinsa, niin sen jälkeen sitten halukkuus sitten Pohjois-Euroopassa maksaa niitä laskuja voi olla itse asiassa varsin vähäinen, joten noin niin kuin kyllä sitten niin kuin sellaisia rakennemuutoksia voi sen, tämän, tämän kriisin jälkeen tulla ja, siis, ja väittä, väittäisin, että, että, jos, tulisi, niin kuin, jos tämä mentäisi kriisissä, mentäisi niin silleen finanssikriisiksi, mitä tämä ei niin kuin vielä ole, että niin että pankit rupeaa kaatumaan, niin kyllä siinä sitten niin kuin siinä, sitten siinä, siinä rytäkässä sitten jo lähtee niin kuin taas EUsta, EU-sta, maita tai ainakin eurosta maita, että tuota, tapahtuu jotain, niin kuin, jotain näille, mutta se on vaikea Vaikea, vaikea sanoa, mitä tapa, mit, mitkä ne täsmälliset seuraukset on, mutta että kyllä tässä niin kuin, sitten niin kuin, tänä, sen jälkeen, kun tästä koronasta pääty, päästy, eroon, niin kyllä sitten kieletään hyvin jänniä aikoja, joita on, niin kuin, joita on, siis sinänsä vaikea ennustaa, mutta just tässä vaiheessa kannattaa kyllä yrittää ennustaa ja rakennella niitä skenaarioita. Ja se, minkälaiset poliittiset virtaukset sitten mm. pääsee pinnalle tämän koronan jälkeen, kun seuraavat vaalit tulee ja muuta on myöskin hyvin mielenkiintoista. Kyllä entistä pahemmin, mun teoriani on nimenomaan se, että pelottavinta tämän koronaseurauksena on se, että entistä pahemmat turhan ja tyhjän lupaajat pääsee valtaan siellä sun täällä ja sitten sen jälkeen nimenomaan sitten päädytään kauppasotia rajojen kiinni laittamiseen ja sen jälkeen otetaan sitten sellainen, että harjoitellaan sitten sitä 90-luvun alun lamaa, minkä mä muistan oikein hyvin, että, tuota, että katsotaan sitten, kun niinku kadut hi pikkuhiljaa hiljenee, vaikka että kadulla, kadulla, ei ole juuri väkeä, vaikka ei ole, niinku, vaikka siellä ulkona saisi ollakin. <laughs> Joo, se on tosi jännä nähdä, että mitä tämä tekee esimerkiksi nationalismille ja nyt kun tavallaan pikkasen osin voi katkata nämä niin tuotantoketjut tai ainakin me nähdään, että mitä tämmöinen globalisaatio voi pahimmassa tapauksessa tuoda mukanaan, niin sitten tämä antaa kyllä semmoisia keppihevosia kaiken näköisille poliittisille. Tämä nostaa, nostaa, että kriisit nostaa aina sitä nationalismia, että tämä on niin siis mun mielestä paradoksaalinen juttu tässä on se, että ne on niin Trumpon tyyliin Jenkeissä puhunut siitä koronasta niin kuin ensin täysin vähätellyt sitä ja sitten puhunut muutenkin täysin tavanomaista paljon sekavampia juttuja. Ja sitten tämän kaiken seurauksena approval rate, eli siis se, että hyväksytkö Trumpin toiminnan, niin se on sitten kääntynyt luonnollisesti nousuun, koska niin kuin on tämä ilmiö kriiseissä se, että kokoonnutaan lipun ympärille, eli silloin asetutaan se johtajan taakse, oli se sitten noin niin kuin, tuota, tosi TV-tähti tai kuka tahansa. Mm, to, tosin siellä Jenkeistä nyt ihan suht hyvät olla nämä tukipaketit, mitä laitettiin siis kotitalouksille päin menemään. Ja niin kuin, että sikäli siellä on niin kuin, mun mielestä, tai mun käsitys on tämä, että siellä on pystytty nyt enemmän uh, just niin näin niin kuin lupaamaan sitä rahaa ihan ns. tavallisille. Joo, rahaa, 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 on, rahaa on luvattu paljon, mutta että niin kasa, kyllä niin kuin ruumissäkkiäkin kasaillaan tuossa noin niin kuin ihan niin kuin huoletta, että, että jos niin kuin muutama viikko sitten – Muutama sitten sanottiin, että tähän nyt on flunssaa eikä tunnu missään ja sitten noin niin kuin, tässä sitten muutaman viikon päästä rupeaa Kuolleita, kuolleita, tulemaan niin sata määrin ja niitä tulee tuhat määrin, että, ja nyt on niin Jenkeissä koronatartuntoja enemmän kuin missään muualla, niin eihän tämä nyt siis niin ihan putkeen vaikka yksi tukipaketti, olla yksi kahden tuota, biljoonan tukipaketti onkin saatu kasaan. Kyllä, mutta joo, musta tuntuu, että nyt olisi ehkä ihan hyvä aika laittaa purkkiin tämä jakso, ja tota, kiitos molemmille vieraille. Kiitos. Ja kaikille, jotka tänne asti katsoivat, niin kommentoikaa tuohon alle vaikka, että mihin te sijoitatte just nyt, niin saadaan hyvää keskustelua aikaan. Nähdään ensi jaksossa. Moi moi!